Ja tervetuloa jälleen kerran takaisin tänne suoraan EM Painistudioon. Ja meidän studiohan sijaitsee fyysisesti täällä kisapaikalla, eli Tikkurilan Trio-areenalla. Nyt kuitenkin olemme saaneet studioon illan seuraavan vieraan, nimittäin Järvenpään Voiman painijan nuoren kovan lupauksen, Elias Kuosmasen. Tervetuloa. Kiitoksia. Sulla on, aloitetaan nyt heti kevyillä aiheilla, sulla on tavoitteena Rion olympialaiset. Kyllä. Mitkäs on tämän hetken tuntumat tätä tavoitetta ajatellen? No nyt oikeastaan tämän kauden tavoitteena on noin junioriarvokisat ja ensi kaudella sitten tavoite tuolla miehissä lähteä metsästää sitä olympiapaikkaa. Kuinka realistinen on tällä hetkellä tämä tavoite? No sanotaan näin, että jos tulee paljon terveitä harjoituspäiviä eikä loukkaantumisia tule esteitä, niin siinä mielessä on ihan realistinen. Sulla on jonkin verran ollut loukkaantumisia, onko ne hidastuttanut näitä sun tavoitteita? No kyllä, sanotaan nyt näin, että viime vuosi meni aika pitkälti loukkaantumisten takia pilalle, mutta nyt alkaa olla taas kroppa siinä kunnossa, että pystyy treenata ja kilpailemaan. Me ollaan täällä studiossa itse asiassa puhuttukin jonkin verran näistä painijoiden loukkaantumisista. Mimmoisia vammoja sulla oli viime vuonna? No mulla viime alkukesästä polvesta hajosi sivuside. Sitten kun sain sen puolen vuoden kuntoutuksen jälkeen kuntoon, niin ensimmäisissä kisoissa hajosi sitten kierrokka toisesta polvesta ja siinä meni sitten taas kuukausi aikaa. Polvivammoja. Niin loukkaantumisesta huolimatta olet ehtinyt jo voittaa Suomen mestaruuden aikuisten sarjassa. Minkälainen saavutus tämä oli sun uralle? No se oli siinä mielessä hienoa, että sitä aikaisemmin mulla oli vaan poikien eli alle 17-vuotiaiden sarjassa menestystä. Ja aika monet ajattelee sitten vielä, että pojat on poikia, mutta sitten mä pääsin vähän näyttämään, että kyllä mä miehissäkin pääsin pikkuhiljaa jo pärjäämään. Mimmoset sä koet, että sun vahvuudet on nyt, kun lähdetään miesten sarjien kunnolla painimaan? No, mä oon aika lailla isoksi mieheksi aika liikkuva ja nopea kaveri. Ja sitten voimaa nyt on vielä aika vähän, mutta sitä todennäköisesti tulee. Että mä oon semmoinen, että muuhun kohtuu helposti tarttuu voima. Ja sitten henkisellä puolella niin mä oon aika kova kamppailija ja sitten en kovin helposti luovuta. Ja siinä ne oikeastaan on. Suomalaisella sisulla. Suomalaisella sisulla. Minkälaisena koet painin ammattina? Kuitenkin tähtäät täysin päiväisesti painiuraan. Kuinka haastavaa se on? No sillä lailla se on haastavaa, että se vaatii melkein sitä arvokisamitalleja tai ainakin olympiamitalle pitäisi ottaa, että siitä saisi niinku täyspäivätyön. Et välttämättä EM-mitalle ei vielä siihen edes riitä, että se on se olympialainen, missä pitää menestyä, että siellä koko kansa seuraa ja siellä pitäisi onnistua. Tässä äsken juuri juteltiin Jukka Rauhalan kanssa siitä, että Suomella ei ole tullut olympiamenestystä vapaa-painissa ja saat nimenomaan Greco painia, eli kreikkalais-roomalaispainia. Oliko se ihan taktikoitu veto, että otetaan menestyvämpi laji? No vai miten päädyit tähän? Ei oikeastaan. Että pienenä kun mä menin seuraan, silloin en vielä painista tietänyt mitään, niin meidän seurassa ei ollenkaan painittu tuota vapaa-painia, niin sitä kautta mä sitten vaan erikoistuin Grecoon, enkä silloin vielä oikeasti tiennyt, että on vapaa-paini, kun aloin kreikkalaista painimaan. Oletko tyytyväinen, että sä oot nimenomaan, olisit sä joskus kaivannut tai halunnut kokeilla vapaa-painia? No totta kai sitä olisi mielenkiintoista kokeilla, mutta on se sillä lailla ihan hyvä asia, että helpompi täällä on niin kuin Grecossa ponnistaa, koska on pikkusen enemmän harjoitusvastustajia kuitenkin. Ja ehkä hieman Suomen taso on Grecossa kuitenkin vapaata edellä. Selkeästi. Selkeästi, niin. Miten olet painin pariin ylipäänsä päätynyt? Pääkaupunkiseudulla on paljon joukkuelajeja ja muita vaihtoehtoja, mutta sä oot valinnut painin. No se oli sillä lailla hauskaa tapaa. Sitten mun haluttiin aloittaa nuorena sitten veljen kanssa, ketä on mua 2 vuotta vanhempi, niin urheiluharrastus. Ja veli oli sitten, oliko se 7 vuotta ja mä olin vasta 5, niin mä en päässyt mihinkään muuhun niin nuorena kuin painiin. Niin sitä kautta se oli ainoa mahdollisuus. Siitä asti on sitten pyörinyt siellä matolla. Vieläkö veli paini? Ei, veli ei ollenkaan tullut painiin, että hän pääsi, olisiko nyt yleisurheilukouluun, mutta sinne kun mä en päässyt, niin sitten lohdutukseksi pääsin painiin. Missä kohtaa sä niin sanotusti hurahdit, eli lähit tavoittelemaan kovempia saavutuksia? No aika lailla siinä yläasteen lopulla. Mulla kävi semmoinen, mä pelasin myös jalkapalloa pitkään ja olin siinäkin ihan lahjakas. Mulla tuli rasitusvamma ja mä joudun 1,5 vuotta olla pelaamatta ja sen jälkeen ei sitten enää oikein kiinnostanut jatkaa sitä futista, vaan teki vaan mieli painia. Siinä vaiheessa sitten ehkä oli jo semmoinen olo, että mä haluan tätä tehdä. Eikä ole valinta kaduttanut? Ei ole kyllä kaduttanut. Totta kai, jos olisi futiksessa pärjännyt, niin sanotaan yhtä hyvin, että olisi siellä nuortenkin maailman huipulla, niin palkkatulot olisi ihan eri tasoa ja huomiota saisi enemmän, mutta kyllä tämä silti on hieno laji ja mä olen tyytyväinen, että mä olen tämän valinnut. Se on kiva kuulla, että olet äärimmäisen tyytyväinen. Mutta kuten sanoit, paini on myöskin äärimmäisen fyysinen laji ja loukkaantumisilta ei voi välttyä.
Minäpä kävin tuossa aikaisemmin päivästä haastattelemassa painimaajoukkueen lääkäri Mika Lehtoa, ja hänen kanssa puhuttiin hieman näistä loukkaantumisista sekä myöskin nuorten urheilijoiden painon pudotuksesta. Mika Lehto, paini on melko loukkaantumisherkkä laji. Näistäkin kotikisoista jäi useampia suomalaisia pois omista kotikisoista loukkaantumisten takia. Mistä tämä johtuu? No, kyllä kieltämättä lajissa on loukkaantumisherkkyyttäkin, että tietyt kolhut kuuluu lajiin, ja sitten kun kamppaillaan huipputasolla, niin valitettavasti tulee loukkaantumisia. Mutta onneksi ihan meidän kovimmat nimet niin ovat mukana. Kyllä valmennuksessa tiedetään ja valmistautumiseen, että miten pitää toimia. Ja ennaltaehkäisy nimenomaan se, että tuommoiset kuntouttavat toimet ja venyttelyt ja sen kaltainen, niin se on erittäin tärkeää. Ja jos tulee niitä jotain loukkaantumisia, niin on hyvin tärkeää, että nopeasti selvitetään, että mistä on kyse, ja sitten hoidetaan sen mukaisesti, että loukkaantuneena ei sitten kilpaile eikä urheilu. No, sanoisin, että mikään urheilu ihan huipputasolla niin ilman loukkaantumisriskiä vähintäänkään niin ei se ole mahdollista. Painiin kuuluu ihan lajin tyypillisesti tietyt kolhut, mutta kyllä vakavilta loukkaantumisilta niin kyllä niitä on ihan mahdollista välttyä. Painissa on myöskin hyvin tiukat painorajat. Mikä teidän näkemys on näihin painorajojen tiukkuuteen? Tulisiko niitä kenties muuttaa vai onko hyvä näin? No, lajin luonteeseen kuuluu luonnollisesti, että tuo kilpailu tehdään painoluokissa. Pitää määrätä tietyn kokoiset samaan sarjaan, ja se luonnollinen valinta on silloin tietysti, että se on tietyt kiloluokat. Ja silloin ne sarjat, mitkä ne kulloinkin on, niin ne tietysti määrää sen, että minkä painoisena sitten puntuksesta mennään ja minkälainen ryhmä kootaan tiettyyn sarjaan. No, syömishäiriötä tiedän, että niitä on ollut, mutta se on onneksi hyvin harvinaista. Ja on kyllä niin, että jos semmoisia oireita ilmenee, niin harjoittelu kärsii niin nopeasti, että varsinaiset syömishäiriöt, niin onneksi ne on harvinaisia. En näe sillä tavalla ongelmana tätä painoluokka-asiaa, että olen aina painottanut sitä, että järki pitää olla mukana noissa touhuissa, ja suorituskyky pitää joka tapauksessa säilyä, vaikka sitä painoa jouduttaisiin jonkin verran pudottamaan. Se on kuitenkin se määräävä tekijä, ja silloin ihan kaikki älyttömyydet ei ole enää mahdollisia, kun siitä kärsii jo sitten välittömästi suorituskyky. Siis tietysti siellä pienemmissäkin, että saadaan sopivan kokoiset pojat, tytöt sopiviin oikean kokoisten urheilijoiden kanssa samaan sarjaan, niin siellä on tietysti kiloluokat, mutta ei pieniä ei pidä laihduttaa, pistää pudottamaan painoa, ja eipä tätä juuri harrastetakaan.